porilaisuus on vähän niin kuin poltto merkitty muhun hmm. tämän pyörän varastamisen jälkeen. Se on myös varmaan poltto merkitty ihan, ihan virallisiin papereihin myös, myös synnyttyäsi kenties satakunnan keskussairaalassa. Arvaa mitä? No. Älä vaan sano. Sä oot Älä porilainen. vaan sano. Mä porataan tää semmosen pommin. Älä vaan, mä lähden saman tien helvettiin tästä podcastista, jos sä nyt kerrot, että sä... Hei, me ollaan viisi minuuttia että sä nyt vielä voi lähteä. Älä sano vielä, vaan säästä se loppuun. Pidetään tota, Okei, pidetään, pidetään, tässä jänni, pieni jännitys. Nyt sä kerrot sen, missä sä oot syntynyt. Turku. Turku. Sitä ei oo enää. Niin Fucking gone, man! It's gone! Uh, Mikia Köpin kryptisesti nimetty matkailuohjelma Yle Areenassa. Kyllä, ja Viki ja show tiistaista torstaihin Yle Areenassa myös. Kaikki on siirtynyt Yle Areenaan. Me, te ja he. Kyllä.